On se komia porukka. Sieltä paikoilleen, niin saadaan viimeiset kuvat. Okay, now everyone is in place, so you can take the office. I'm right now terribly sorry that the tracking won't be working for everyone with their own tracks. I hope it will start working when we actually get past the start times, but I'm not yet sure. And as you know, I have no way to check it during the ride. Unless somebody has some very important questions right now, we are now at 1947. Was it 6 or 8 we had to start? 8. 8. So we made it. Not late yet. Can we go home now? Yes, but first go to Snapperdalen. Of course. Okay, it's still 1947. It is. Big thank you to Mikko for organizing this for the 9th time. Yeah. Yes. Thank you. I don't know if my... No! Have a safe journey! Thank you. Alo! Sitten matka. Antaapa hätäästen mennä siitä ensin. Mä antasko. Pitäisikö ootella tänne hännille? Mitäs sä ihmisiä? Hyvä. Top speed. Top speed, everybody. Hyvä. Ei siellä oo kaikki muutkaan hätääsiä. Pitäisikö tää lähteä ajaa? Lähetään. Temppiä. Onko täällä ruuhkaa? Kiitos. Kokeillaan mennä. Ei. Morjens. Moro. Nyt joku tekninen tähän heti alkuun. Taas hyvä. Miltä se nyt tuntuu, kun matka lähti? Ei, se on melkein puoli väli. Alkaa häämättää. Kuitenkin vaikea on takana. Verla on päästy. Siis sepä. Mistä vaille? Sitten ajetaan. Tsemppiä. Tsemppiä. Täällä mennään. Kahta on melkein ensimmäinen kilsa ajettu. Hienoja Verlan maisemia. Pimenevään perjantai-illan yöhön ja pohjoiseen. 40 tällainen painorajoitus sillalla. Katsotaan minkä näköinen. Joo, se oli melkoinen kynnys, niin kuin arvata saattaa, että yhdellä kädellä kuvaa, niin saa vähän keskittyä. Jatketaanpa. 8 kilsaa vai 7 kilsaa, en mä muista. Aloitinko mä 3.1 vai 3.2? Mittari on 39 kilsaa, se on siis hotellilta. Ja miten ruskaa takana ei edes 10 kilsaa, eli ei vielä ihan 0,5%. Ja jatkamme tästä. Yö tummuu pikkuhiljaa. Vaikka näyttää yllättävän kirkkaalta vielä tässä kännykän näytöllä. Sieltä tulee tulee takana tuolla. Lakki numero 15. En tiedä kuuluuko, mutta siellä raikasi Leevi ja itkisitkö onnesta. Mitä se on nyt? 20.54. Kello. Aika iso vaihe taas tähän mäkkeen. Ei oikein kärkiä tuo kepsi noihin mukaan. Nousui. Siellä vilikkuu vielä Markuksen selkä. Taas melkoisen mäen pistänyt tähän vähän pienemmälle. Melko
möykkynen vielä. No niin, päästiinhän sitä 27 kilsaa ennen kuin alkoi sataamaan. Ihan näkyy jokin tossa ripsii täällä jonkun verran. Ja lämmin on yhä. Kop. Taas olla niinku 5 metriä yllättävää hyvää pintaista soraatietä. On sitä paljon huonompaa kehittää. Katsotaanpa minkälaista saatte täältä nyt tulee sitten. Vähän reilu 40 ajettu, kello on 21.35. Kun näkyy, niin tossa on muutamia jälkiä. Jos mä nyt oikein lasken, niin tossa on ainakin 6 jälkeä tossa. Meillä aika moni kiersi tuolta idempää isompaa asfalttitietä pitkin, mikä on varmasti ollut paljon nopeammin. Ei varmasti ollut yhtä hieno. Tuossa aika lähellä eessä menee seuraava. Kovin kaukana perässä on seuraava takana. Melko vuoristorattaa tosiaan. Siellä näkyykö kameralla tuolla kaukana? Liikkuu valo, en tiedä näkyykö. Mäntyharju. Oikohan sinne joku kirkko? Mäntyharju taas. 55 kilsaa ja vähän tässä teille pikkusen enemmän. Ja pistetäänpä valoa. Ei, se onkin jo päällä. Niin, kävin tuossa äkkiä grilliltä täyttämässä vesipullon ja tämmösen yhden pikku kolapullon kanssa kyytiin. Päästään pimeyteen. Tuossa oli äsken kyltti muistaakseni 43 Mikkeliin. Mikkeli on siis 43 kilsaa, jos haluaa sinne mennä. Ollaanko mennyt Vitostie? Tässä on sentään ihan kohtuullinen piennarta, vähän likainen. Ja välillä tuo tärinäraita on yli 40 senttiä pientareen puolella, mutta tää on niin luksusta verrattuna vaikka siihen Ruotsin E4. Aha. Tää se kello on? Kello on 22.35 ja mittarissa on vähän yli 100 kilsaa. Mutta siinä on se vähän yli 30 ensin Kouvolasta Perlaa, eli kohta tulee 70 ruskaa täyteen. – 118 mittarissa, eli nää se nyt on 87 Perlasta ja tää jotakin vanhaa tietä. Tää on vissiin niinku teoriassa ainakin asfalttia. Sen saa äsken pikkutauolla ruinaamassa yhdestä baarista ruokaa, mutta ei niillä oikein ollut. Tässä on löytynyt hampurilaissämpylöitä ja margariinia, ei mitään muuta. Otin sitten tuopillisen mustikkakeittoa. Piti soittaakin sinne etukäteen, mutta eivät vastanneet. Oli sen auki ja sai vettä. Ja nyt suunnataan kohti Suomeen, joka just nyt ei sada. Ihme, kop, mutta eikö se taas kohta tuu päälle tuolta. Tum. Sehän on kello 10 vailla keskiyö ja varmaan näe mitään, mutta tässä mä yritän sinne katsoa. Mennään tällä jotakin tämmöstä ihan pikkusoraatietä Otavan pohjoispuolella. Alkoi taas sataamaan. Sitä on nyt oltu matkalla 4 tuntia ja 4 tuntia 2 minuuttia. Ja siinä ajassa matkaa Verlasta ehti tulla 96-97 kilsaa. Yllättävänkin paljon. 24 keskari suunnilleen. Eikö se ehtii ajaa satkun täyteen ennen puolta yötä. Mutta varmasti olisi päässyt kovempaa, jos olisi ajanut noita isompia teitä, mutta ei se olisi niin kivaa. Mitä se näyttää siinä? Meidän pitää kääntyä tästä vasemmalle. Sinne. Käännetäänpä sinne sitten. Päästäänkö vielä pienemmälle tielle? Kuolammen tie. Ei ole Kuolanlammen tie. Vähän onkin hyvän näköinen. Mitäs tämä liikennemerkki sanoo täällä? Yksityinen tie ei koske tieosakkaita, eli tieosakkaille se ei ole yksityinen tie. Tää näyttää mielenkiintoista. Katsotaan minne täältä pääsee tai ei pääse. Sitten se spurttasi mut kiinni ja tuli ihan kertomaan, että niin, kiitos minun hän on täällä nyt.